Olli Lindholmi, kun mä tulin tähän näin. Kulttuuritalo, millain muuten? No, eikö sun piti jo rattaa pyörä rinteen Antin kanssa ottaa kaljaa? Juu, mä menen sinne heti tämän jälkeen. Mä olin tossa takahuoneessa, niin mitä rockerielämää tau, kun siellä on emännä. No, kato minkämoisia soivia pelejä. No tässä on kyllä soivia pelejä. Siinä on komeit soivia pelejä. Mut tiedätkö syy, miksi mä tulin, katsoinko tää on hieno biisi. Tästä on olemassa vähän semmonen ajankohtaisempikin versio. Mä olen se pari viikkoa sit itse vetänyt. Oletko sä kuullut se? Onkaan, mä se kuullu. No sillä kai, vedetään se. Laulu lakkoilulle, tosi koville hemmoille tytöille, jotka uskaltavat vastustaa. On meillä tunnit ja tauot ja lomat, joista taistellaan. Sä olit oikein siinä, että tällaisin vaikein aikoin, niin tuo... Kyllä kaikkein tärkeintä on se rakkaus. Pitäisikö vetää kuitenkin vielä siitä alkuperäisestä versiosta? Ja vieläkin tärkeämpi kuin rakkaus on se, että me ollaan Porista. No se on kaikkein tärkeintä. Sitä ei pidä unohtaa. Laulu rakkaus!